valmista. Pelataan. Piste kakkostason peliin. Mirko Muukkonen, Mikkeli, Risto Thunberg, Rukas Kuos. Paras viistä. Muukkonen aloittaa 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Syötövaihto 1-2. Vaihto 3-1. Syötövaihto 2-3. Vaihto 4-2. Pelataan letpallo. Letpallo 4-2. Vaihto 3-4. Tasa on 4. Viisi 4. Kuusi 4. Vaihto 5-6. Tasan 6.
antaa Leppalle. Seitsemän kuusi. Noulet. Noulet. Syötön vaihto tasan seitsemän. Leppalle. Vaihto 8-7. Yhdeksän seitsemän. Kymmenen seitsemän eräpallo. Erä Muukkonen 11-7. Viistois. Aika. Pelataan toinen erä. Muukkonen johtaa 1-0. Nolla. Kolme nolla. Syötön vaihto 1-3.
vaihtuu 4-1. Vaihto 2-4. Pelataan LED-pallo. LED-pallo 2-4 oikea. Kolme neljä. Tasa 4. Viisi 4. Vaihtuu tasa 5. Vaihto 6-5. Seitsemän 5. Vaihto 6-7. Tasan 7. Vaihto 8-7. Syötön vaihto tasan 8. Yhdeksän 8. Kymmenen 8 oikea. Eräpallo. Erä tuumperi 1-1.
15. Aika. 3. erä, erät 1-1, Tumperin syöttää 0-0. Leppallo. Yksi nolla. Kolme nolla. Neljä nolla oikea. Vaihto 1-4. Kaksi neljä. Vaihto 5-2. Kuusi kaksi. Vaihto 3-6. En anna leppiä.
4-6 vasen. Vaihto 7-4. Vaihto 5-7. Kuusi, seitsemän. Tasan seitsemän. Tasa. Tasa seitsemän. Kahdeksan seitsemän. Vaihto tasan 8. Vaihtuu 9-8. Syötövaihto tasan 9. Vaihto eräpallo 10-9. Syötövaihto tasan 10-2 erolla. Vaihto 11-10 eräpallo. Pelataan letpallo. En mä siitä vaiheessa vielä anna pistettä, kun sä et ole mennyt lyömäänkään sitä. Eräpallo 11-10. Vaihto tasa 11. Letpallo. Tasa on 11. Syötönvaihto 12-11.
erää Muukkonen 13-1. Viistoista. Aika. Pelataan ottelun neljäs erä. Muukkonen johtaa eli 2-1, 0-0. Vaihto 1-0. Joo, pelataan letmatto, mutta pelaa ennemmin palloa kuin miestä. 1-0. Syötön vaihto tasa 1. Pallo. Tasa on 1. Vaihto 2-1. Syötön vaihto tasa on 2. Syötövaihto 3-2. Neljä kaksi. Viis kaksi oikea. Ja.
Vaihto 3-5. Neli viis. Väärin. Tasa viis. Kuusi viis. Syötön vaihto tasan kuusi. Syötön vaihto 7-6. Kahdeksan kuusi vasen. Yhdeksän kuusi oikea. Kymmenen kuusi ottelupallo. Erää 11-6 ja 3-1 Mukkoselle.